Lähdin tässä vielä koirien kanssa joululenkille. Nyt on jo varmaan 25.12. ja kello on jo, mitä se on, jotain 12 yöllä tai vähän jälkeen. Helvetin rauhallista täällä ainakin on. Minkäännäköistä melua kuului. Ihmisiä ei näy sitten saatana yhtään missään. Tosi kiva ilman kävellä nyt, että täällä näin. Vähän on varmaan pakkasta, kun auton ikkunat kaikki on jäässä, mutta... Vai mitä, Seri? En ole sinne mettään lähetä, se on niin helvetin pimeätä, että ei se enää eteensä ollenkaan. Näen eteenpäin. Tule. Eikä tällainen.